Venäjän duumassa valmistellaan aloitetta, joka antaa Jääkeekkoliigaköhlaolle oikeuden kieltää liigapelaajiensa pääsypyongkangin olympiakisoihin. Aiemmin tässä kuussa Ökhölpomo Dimitri Otshernysenko on uhannut pitävänsä pelaajansa poissa olympiakisoista. Samaan aikaan eri maiden Jääkeekkoliitot ovat kirjoittaneet Köhlaolle kirjeen, jossa ne pyytävät liigan pelaajia maajoukkueiden käyttöön mahdollisimman pian. KHLn maajoukkuettauko alkaa tammikuun loppupuolella, mutta liitot havittelevat pelaajiaan maajoukkueen käyttöön jo heti joulukuun tauolla. Suomen jääkiekkoliitossa asiasta ollaan vaitonaisia. Vain tekstiviestit se asiaa lyhyesti kommentoimaan suostunut liiton toimitusjohtaja Matti Nurminen kiistää kirjeen koskevan mahdollista pelaajien boikottia kirje ainoastaan pelaajien vapauttamista maajoukkueiden käyttöön joulukuun maaottelutauolla ja KHLn runkosarjan viimeisen ottelun jälkeen ennen olympialaisia Nurminen muotoili. Sillä ei ollut mitään tekemistä Venäjän tai KHLn osallistumisen tai osallistumattomuuden kanssa. Nurminen ei halunnut kommentoida, mitkä maat olivat mukana kirjettä allekirjoittamassa. Kuka taipuu paineen alla syy venäläisten urheilupomojen menettelyyn nojaa kansainvälisen olympiakomitea koken toimintaan ja NHLn eri vapauksiin? Kok harkitsee sulkevansa koko Venäjän olympiajoukkueen ulos tai ainakin kieltävänsä siltä kansallisten tunnusten käyttämisen Etelä-Korean olympiakisoissa. Kokan suunnitelmat puolestaan liittyvät venäläisten valtiojohtoiseen dopingin käyttöön liittyviin epäilyihin. Myös syyttömät venäläisurheilijat joutuisivat tässä tapauksessa sijaiskärsijöiksi ko kokoustaa joulukuun alussa, jolloin päätöstä Venäjän olympiajoukkueen kohtalosta odotetaan. Tämän jälkeen KHL tehnee päätöksensä siitä, päästääkö se liigapelaajansa olympiakisoihin vai ei. KHL operoi Venäjän jääkiekkoliiton alaisuudessa, jota puolestaan sitovat jäsenenä kansainvälisen jääkiekkoliitto Ihun säännöt. Niissä todetaan selkeästi, että liigapelaajat tulee päästää olympiakisoihin. Mainohleulla on tällä hetkellä oikeus sivuuttaa IHFn vaatimukset, ja KHL havittelee itselleen vastaavia oikeuksia. Voikotti olisi Suomen joukkueelle lähes katastrofi. KHL-pelaajien poisjääminen Etelä-Korean kisoista olisi Suomen olympiajoukkueelle iso isku. Peräti puolet 14 Karjala-turnauksen Suomen joukkueen pelaajista tuli Ökölstä, en halua kommentoida spekulatiivista asiaa. Odotamme kokon päätöksen ja katsomme tilanteen sen jälkeen, Nurminen totesi viitaten mahdolliseen Akhel-pelaajien poisjäämiseen. Jos Akhel-pelaajat eivät ole käytettävissä, koostuu olympiajoukkue tällöin käytännössä lähes kokonaan sömliiga joita jo Karjala-turnauksen joukkueessa oli seitsemän. Tämä puolestaan on iso rasitelliigalle, jossa ei ole olympiataukoa. Pyeonghangissa 10.25.2 pelattavan jääkekon olympiaturnauksen aikana SM-liigassa pelataan viisi ottelukierrosta.